avustajan kehästä ensimmäinen erä. Niko! Vittu se Aahalon tilaa kuin Ilveksen maalilla. Just noin!
ne antaa tuolle pisteitä. Yksi! Kaksi tappia! Taas tuli tuota pisteitä. Hyvä! Hienoa! Pisteitä Niko, suoritaan! Töitä Niko! Noin! Sieltä pisteitä Niko! Hyvä! Hyvä! Hyvä lähdetään! Ja nyt saataan Hokkanen pistettä vittu, vaikka se löi ilmaa koko ajan. Syvä vaan! Noin! Kuosi! Ei tuu takaa! Hyvä! Hyvä! Taas aika tuon Hokkanen pisteen vaikka suolassa. Mitäköhän vitun matsia noin tuomarittaa? Nyt katsoo vaikka Mikkelin juhurin. Noni. Ei tosta katsoa. Ei siitä aika pisteen. Kato taas saa Hokkanen. Joo, niin saa. Kato taas tosta, että pisteen. Mitä nyt on saanut pisteen tuollakin tässä kahteen? Yeah.